Siitä. Joo, siitä. Hyvä. Siitä. Siitä. Mene vaan. Hyvä. Siitä. Hyvä. Siitä. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Hieno tyttö. Hyvä. Odota. Hyvä. Hienosti. Oppa, odota. Odota. Hei. Hyvä. Siitä. Hyvä. Hyvä. Siitä. Hyvä. Se on oikein. Odota. Odota. Oppa. Hyvä. Siitä. Hyvä. Anna mennä vaan. Siitä. Tcha, tcha, tcha. Joo. Hyvä siitä. Joo. Ei. Nätisti. Ei. Siitä. Hyvä. Se on oikein. Hyvä. Siitä. Hyvä. Vimo. Mama. Vimi. Maahan. Jaa, se on oikein. Siitä. Hyvä. Okei, sä haluat mennä sieltä. No niin. Hyvä siitä. Se on oikein siitä. Jaa. Hyvä. Hyvä. Siitä. Hyvä. Odota. Odota. Siitä. Siitä. Hyvä. Siitä. Hyvä. Se on oikein. Hieno tyttö. Noniin. Hyvä. Odota. Odota. Se on oikein. Hyvä. Siitä. Siitä. Jaa. Siitä. Mene vaan. Jaa. Hyvä. Siitä. Hyvä. Siitä. Mene vaan. Siitä. Onko liian vaikea homma? Siitä. Hyvä. Odota. Odota! Kaikki hyvin. Vimi. Odota. Oli liian vaikea. Hyvä. Siitä. Saa mennä. Siitä. Noniin. Nätisti. Tule. Tule. Jaa. Siitä. Siitä on hyvä ajaa. Ja. Se on hyvä. Se on hyvä. Ei mennä niin kovaa, kato on. Kato on herkät lampaat, niin ei tarvi mennä kovaa. Se on hyvä. Siitä. Hyvä. Odota. Siitä. Siitä. Jaa, hyvä. Odota. Hop. Hop. Hyvä siitä. Hyvä. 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 Tule. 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 Jaa, se on. Jaa, hyvä. Odota. Siitä. Odota. Odota. Hyvä. Siitä. Hyvä. Se on oikein. Joo, syöpä nyt. Joskus mulla on herkut sieltä. Hyvä. Se on oikein. Vimaa. Vimaahan. Vimi. Vimi. Maa. Vimi maa. Maa. Jaa, se on oikein. Hyvä. Hyvä. Tule. Tule. Hyvä. Siitä. Siitä. Se on oikein. Hyvä. Siitä. Hyvä. Siitä.
Hyvä. Se on oikein. Siitä. Odota. Odota. Jaa, hyvä tyttö. Siitä. Jäin kiinni. Odota vähän. Odota. Jäin kiinni. Hyvä siitä. Bi, tule. Bi. Hyvä. Siitä. Äkätä. Nätisti. Hyvä. Siitä. Hyvä. Se on oikein. Bi, odota. Bibi. Bibi. Odota. Jaa, ma. Se on oikein. Hyvä. Taitava tyttö. Siitä. Jaa. Mene vaan. Joo, makuupaikat on siinä. Hyvä. Odota. Ei niin kovaa saa. Hyvä. Siitä. Siitä on hyvä. Hieno tyttö. Siitä. Jaa, se on oikein. Jaa, hyvä. Hyvä. Rauha. Hyvä. Hieno. Odota. Äpä! Odota. Siitä. Siitä. Bibi, siitä. Siitä. Hyvä. Siitä saa. Jaa, se on oikein. Hyvä. Odota. Hyvä. Hieno tyttö. Siitä. Jaa, hyvä. Odota. Hei, ei mennä eteen. Annetaan mennä. Hyvä. Odotellaan. Jaa. Siitä. Noniin. Ei oo kiire. Hyvä. Hei, ei oo kiire. Pimmi, ei oo kiire, kun ne on nopeita. Ui, kun ne juoksee. Jappa. Se on hyvä. Siitä vaan. Saa mennä. Walk on. Siitä. Jaa, se on hyvä. Se on hyvä. Noniin, rauha. Nätisti. Noniin. Jaa, siitä. Hyvä. Odota. Noniin. Hyvä, sait palkan. Siitä. Jaa, hyvä. Bimaa. Jaa, hyvä tyttö. Aiku hieno. Siitä. Hyvä. Ei kovaa. Hyvä. Bimaa. Bimaahan. Jaa, se on oikein. Hyvä, hienosti. Siitä. Hyvä, se on oikein. Hienosti. Hyvä. Odota. Hyvä. Odota. Siitä. Hyvä. Odota. Hyvä, hienosti. Odota. Jaa, se on odota. Siitä. Pari askelta. Siitä. Uskaltaako mennä eteenpäin? Siitä. Pari askelta. Hyvä. Just noin. Hyvä. Odota. Joo, se on oikein. Hyvä. Tosi hyvä. Hyvä. Siitä. Joo, hyvä. Jätä. Odota. Bimaa. Mitä sä löysit? Joo, on jännä juttu. Bimi. Maahan. Bimaa. Bibi. Maahan. Jaa. Odot.